Hyvää sunnuntaita kaikille. Me lähdettiin taas vähän Funtsaaliin ja tämän päivän teemana meillä on Funtsaalin kaupunkipuistot. Eli täällä on niin komeita ja hienoja tämmöisiä vehreitä, vihreitä ja kukkaisia puistoja, että ajateltiin käydään niissä nyt ainakin yhdessä. Sitten kun tämä puisto on kierretty ja syödetty jäätelöt, niin sitten käydään katsomassa, olisiko tuommoinen yksi museo auki. Huomennahan me saadaan sitten meidän Renault Clio ja sillä me kierrellään sitten 5 päivää saarta. Poltetaan bensiiniä. Mutta nyt ollaan täällä. Katsotaan minkälainen paikka tämä on. Lähdetään kiertelemään. Ja kukkaa löytyy. Ja puska. Kaikki on vihreät. Marita sanoi eilen, että kun käveltiin, että hyvin monet näistä kasveista on Suomessa semmosia sisäkasveja, jotka kasvaa ruukussa ja täällä ne on semmosia metrin mittaisia. Täällä on yksi semmoinen näköala tasanne, voidaan käydä katsoa, siitä näkee tuonne satamaan. Siellä satamassa on sitten tällä hetkellä ainakin yksi risteilijä. Näin sen aamulla tuossa hotellihuoneen ikkunasta, kun avasin, että risteilijä on saapumassa Funtsaaliin. Mä kovasti toivon, että täällä puistossa on yksi semmoinen jäätelökioski, että se on auki. Saa näkeä, käykö tuuri vai... No tuuri käy joka tapauksessa, mutta käykö hyvä tuuri vai käykö huono tuuri? Kohta se nähdään. Paljon kaupunkilaiset täällä viettää aikaa ja voi sanoa, että ei nyt tätä aurinkoa suoranaisesti, mutta ovat kumminkin niin reporankana tuolla nurmikolla. Meillä kävi tuuri. Siellä on ice cream kioski auki. Mitäs siinä on? Maritalla samanlainen. Ja voin kyllä sanoa tästä jäätelöstä, että ei varmasti löydy suomalaisten kauppojen valikoimasta. Tässä oli kyllä niin eksoottisia hedelmiä, että en edes osaa lausua niitä. Hyvä se on. Mikä? Maracuja ja sitten siinä oli marengo ja jotakin muuta. No, pääasiat on hyvää ja halpaa. 2,20 € tällainen. Tässä on kuulemma asiantuntijan mukaan Kiinan ruusu. Se on tämmönen kukka. Ja sitten tämmönen puu tietysti. Ja täältähän me päästään sitten satamaan. Tai päästään varmaan satamaankin, mutta ei me nyt sinne mennä. Katsotaan maisemia täältä vähän. Näin aamulla, kun katseli hotellihuoneen ikkunasta merelle. Siinä se seisoo. Tuonut turistit tänne tuhlaa rahoja. No mikäs kukka tämä on? Mä en tiedä nimeltään. Ei Marita tiennyt. En tiedä. Nyt oli paha. Pitäähän se yksi tällainen vesipatsas tässä kuvata. Tämä on sitten tämän päivän toinen puisto. Tässä me käytiinkin, oliko se toissapäivänä, mutta nyt käytiin uudestaan. Me joudutaan kävelemään puiston läpi. Joo, tää on sunnuntai-päivä, kun tässä kauheasti aurinko paistaa, niin tää kaupunki on todella hiljainen. Siihen mitä on arkisin. Täällä ei ole varmaan kuin kahvilat auki ja pikkasen porukkaa. Ei yhtään huono. Tuossakin noin kaunis kukkapuska. Siinä on vähän semmoista pois käytössä olevaa asuntoa jo ja tulee mieleen ihan Corleonen suku ja elokuva nimeltä Kummisetä. Tuo kohta tuossa ihan elävästi tuo mieleen Kummisedä. No nyt pitäisi mennä ostaa arpoja. Nimittäin ihan vaan sokkona kävellessä tuossa ja katsellessa ympärille, niin huomattiin, että herran aika, tässähän se on se museo, missä meidän piti käydä. Tämmönen kuin 3D Fine Art. Katsottiin vähän sen sivuja ja todettiin, että se on aika hieno, mukava museo. Vähän erilainen kuin muut. Mennään sisälle, jos päästään. Se on sitten museo käyty ja sanotaan näin, että se oli kyllä elämämme hauskimmista museoista tai tämmöisistä taidelaitoksista. Siellä oli kyllä semmoista taidetta. Laita tuohon seuraavaksi pyörimään noita valokuvia, joita siellä tuli otettua. Koittakaapa pitää naama peruslukemilla. Joo, mutta oli todella hauskaa. Tämä oli hyvä päivä, hyvä museo. Joo, ei aina tarvitse katsoa vanhoja kiuluja ja muuta, voi katsoa jotakin muutakin. Jep, me mennään eteenpäin.
Tuo on varmaan joku kaupungintalo tai kuvernöörilinna tai joku muu. No siinä lukee joku lappu tuossa seinässä. Me ollaan joskus aikaisemminkin noiden kalterin väleistä kuvattu sitä sisäpihaa. Niin käydään nytkin kuvaamassa. No niin, ja siinä on taas suihkulähde. Ainakin siinä lukee yhdessä rivissä, että City Hall. Lukee siinä paljon muutakin. Ja tuonne sisälle kun katsoo, niin sisäpiha on todellakin hieno. Mutta ei nyt päästä sinne, kun se on kiinni. Ja komeita kaakeleita. Joo. Onneksi me ollaan kaltereiden oikealla puolella. Siellä paremmalla puolella. Joo, Marita kysyi, tulis mun näihinkin. Täytyy sanoa kyllä rehellistä. Tuli. Tää on ihan yhtä hikeä. Eikö sun ole yhtään hikeä? On, mutta sit kato, kun tuli vähän vilponen, niin oli pidettävä villatakki päällä. Ei ihan. Mä en tiedä, kerroinko mä eilen, mutta me mennään kuuntelemaan Beatlesia. Ja sitten AC/DC:tä ja The Rolling Stonesia ja ketä muita siellä on. Tosin me mennään kuuntelemaan vaan heidän musiikkia. Tässä ensi viikon torstaina tai perjantaina, että viikko vielä jaksettava odottaa. Mä voisin melkein vannoa, että tää kaveri tässäni on Cristiano Ronaldo. Nuorena poikana. Hänhän on muuten syntynyt täällä Madeiralla. Hän oli Club Desportivo Nacionalin jäsen. En tiedä onko enää. No ainakin Saureesta se hakee muutaman millin vuodessa näyttämällä naamaansa siellä. Nyt se alkaa sitten kaikki herkut kohta olla syöty. Tässä on Madeiran erikoisuus, polo de caco. Siinä on tommonen, voisiko sanoa maissileipää, sitten siellä on chorizoa ja sitten se kuumennetaan, siellä laitetaan runsaasti valkosipulivoita. Ja voin sanoa, että on hyvä. Tää on tällä kertaa meidän lounas. Marita, kun ei voi syödä sitä, niin silloin lounas keiton muodossa, eli se osti itselleen Fantan. Taas on päivä kulunut mukavasti. Ollaan jo bussilla tullut tänne ylös ja tuossa ollaan kulkemassa meidän hotlaa kohti. Käytiin kaupassa ostamassa vähän se juotavaa. Ei tarvitse ostaa niitä jääkaapin kylmiä ja kalliita juomia. Olutkin maksoi 2,5 euroa. On se vaan niin kallista. Joo, tänään oli tosiaan semmonen pikainen käynti vaan tuolla Funtsalissa. Huomenna aamulla 10 haetaan auto meille. Sitä on tuossa varmaan jankuttanut useamman kerran. No niin. Nyt meillä on sitten tämmönen niin sanottu vuokra-auto. Mikä lie Tarracoda Seatti. Kiipee vaikka pientä seinää. Jo ollaan menossa tuonne São Vicentiin nyt käymään ja mennään tsiikaan vähän siellä semmoista tippukiviluolaa tai mikä liian vulgaanilla luola, jossa on auki, niin käydään siellä. Tästä ei ole parikymmentä kilsaa matkaa Linnuntietä, mutta varmaan semmonen 50 tulee noita mutkia pitkin. Okei, me mennään oikeastaan vuoren läpi, niin se ei oikeastaan haittaa. Siellä on ylhäällä vuoristossa ne aikamoiset pilvet. Eli pilvet on matalalla. Täällä paistaa kyllä aurinko. Onneksi otettiin toppatakit mukaan, kun mennään tuonne São Vicenten puolelle, kun se on pohjoisrannikko, siellä voi olla aika vilposta. Ja nyt tulee sitten semmonen luola, joka vie meidät saaren toiselle puolelle. Täällä on pituutta 3,1 kilometriä tällä tunnelilla. Ja mä luulen, että me sekä noustaan että lasketaan tässä. Me ollaan kerran ajettu tää Maritan kanssa. Eli 3 kilsaa suoraan alkoi nyt. Nyt me mennään katsomaan semmoista jotakin kappelia tai jotakin muistomerkkiä. Katsotaan ylhäällä, mikä muistomerkki se oli. Vielä ei tiedetä. Tai kyllä mä tiedän, mutta en mä muista nimeä.
Nämähän on kaikki tämmöisiä vähän uskonnollisia nähtävyyksiä täällä päin, katolisessa maailmassa. Tai sitten jollakin tavalla liittyy johonkin sotaan. Jos hirveästi inhoa kiipeämistä ja portaista, niin sit voi kyllä todeta heti, että Madeira on väärä paikka. Täällä nimittäin niitä on. Mitäs tykkäät sä portaista? No kyllä mä alan jo tykkää. Niin jos ei tykkää, niin ainakin tottuu. Joo, kyllä näitä saa kiivetä. Ei täällä varmaan montaa kymmentä metriä ole niinku tasasta tälläkään alueella, mitä täältä näkyy. Niin. Jaksaa, kun tänne tullut. Päästiinhän tänne. Täytyy takas tulles laskea monta porrasta. On tätä enempi varmaan kuin meillä talossa. Huhhuh. Ja tällaisen kellotornin takia me tänne kiivettiin. Kellokin on ihan väärässä. Taitaa joka puolella on viisarit näyttää ihan mitä sattuu. Mutta onhan se korkealla paikalla. Eipä tuosta paljon mitään näe, kun se on lasien peitossa. Tuolla näkyy São Vicente. Sinne me vielä mennään tuossa. Joo, ihan mukavat näköalat. Tuolta me tultiin. Valttia rallaa noista mutkista. Niin se oli tämmönen tarrako. Tää meidän Seatti. Ihan siisti auto. Jouduttiin kyllä siitä maksaa muutama satanen lisää. Sitten varsinkin kun otettiin kaikki mahdolliset suojat mitä saa. Eli jos ajetaan tuo rotkosta alas, niin ei maksa mitään. Ja aika lähellä sitä ollaakin nyt tällä hetkellä. No niin, nyt on taas yksi paikka kuitattu Madeiralta. Tämä oli kyllä ensimmäinen kerta, kun tuossa paikassa käytiin. Ja paikan nimi on todella pitkä, että pitää oikein niin tosta noin vähän sen toisella kädellä auttaa ja lukea sitä. Se oli Capellina de Nossa Senhora de Fatima, eli Capellina de Nossa Senhora de Fatima. Tää on joku tämmönen hieno paikka. Täytyy olla hieno paikka, kun se on oikein karttaan merkitty. Me ollaan nyt käyty siellä ja nyt meillä mennään katsomaan noita geifsejä, jos sieltä löytyy se luola. Mitäs Maritalla oli? Mulla oli geokätkö. Ai jaa! Tässä on 210 metriä. Nyt meidän täytyykin kuulkaa tehdä suunnitelmiin muutos. Meillähän löytyy Madeira ensimmäinen geokätkö. Katsotaan vaan, että missä se on, niin mennään hakemaan pois, jos se löytyy. Palataan asiaan, jos se löytyy. Ja palataan, vaikka ei löytyisikään. Juu, ei ole nytten luolat auki jo. Joku tulivuorinäyttely ja matkamuisto myymälä siellä saattaa olla avoinna, mutta me mennään nyt katsoa sieltä yksi kätkö. Tuo ylhäällä oli kätkö, mutta me tultiin jo sieltä, mikä se oli sen Fatiman kappelin kohdalta, niin alas sieltä ne portaat, niin ei viittinyt enää kiivetä uudestaan. Mutta onhan näitä täällä Madeiralla. Siinä on nätti kuva. Jengi lähdössä kalastamaan. Vau! Wow. Täällähän on vesiputouksia ihan. Onkohan se tuo Edward Saksikäsi ollut täällä tekemässä näitä huita? On nimittäin niin nätisti rakennettu ja laitettu. Kestääköhän tää silta? Näin täällä on ollut vielä kuva. Kolibrikukkia. Kyllä ne on komeen näköisiä. Niin. Sitten kun me löydetään vielä se geokätkö, joka tuntuu nyt piilottelevan meiltä oikein tosissaan. Vähän huono tuuri noiden meidän paikkojen suhteen, että
Ensin unohdetaan yksi geokätkö ja sitten tämmöiset luolat ei ole auki. Kyllä se on työn takana toi geokätköjen löytäminen Madeiralla. Me ajettiin nytkin melkein yli 3 kilometriä parin sadan tai oikeastaan 50 metrin takia. Se on nimittäin niin, että kun meillä on tämä meidän kätkö jossakin täällä, niin me oltiin äsken tuossa alhaalla, aivan lähellä. Mä näytän tästäni, missä me oltiin hetki sitten. Tuolla alhaalla. Mennään katsoa. Täällä on se paikka, mistä me äsken tultiin. Joo. Tuolla parkkipaikalla meidän auto oli. Ja tuossa tuo silta äsken, mikä ylitettiin, näkyy tuossa. Et matka ei ole niin pitkä, mutta se on sitten tässä korkeussuunnassa aika korkea pitkä. Mitä se sanoo? Katsotaan 9 metriä. Aika hurjia paikkoja täällä nämä geokätköjen etsintäpaikat. Joo, on aika hurjia paikkoja. Ollaan ihan kätkön vieressä, mutta nyt alkoi sataa vettä. Tai semmoista oikeastaan hienoa sumua ja vettä. Ei tuonne voi mennä. Odotetaan, jos toi tuossa lähtisi pikkuhiljaa. Otetaan pientä juotavaa ja vähän suklaanakseja. Sitä ollaan sitten ihan märkiä yhden geokätkön takia. Tosin vaan minä olen märkä, Marita ei ole yhtään. Odotettiin tuossa melkein 15-20 minuuttia, että tulisi pieni vesitauko ja voitaisiin mennä etsimään, mutta ei tullut. Niin mä päätin sitten rohkeasti lähteä sinne ja kyllähän sen näkee. Ei se nyt iso vesi sadetta, mutta sen verran vettä sataa, että kastuu. Meillä on nyt geokätköpaperit tuossa Marita edessä ja hän kuittaa siinä meidän käynnin täällä São Vicentessä ja geokätkö on löydetty. Kun Marita saa kuitattua, niin mä lähden tuonne takas sateeseen sitten viemään tämän kätkön sinne, missä olikin. Tuossa takana on yksi auto ja näyttää siltä, että hekin ovat turisteja. Että saattaa olla, että hekin ovat jonkinnäköisiä geokätköilijöitä, mutta enpä kerro, missä se on. Saavat mennä itse katsomaan. Sitten voidaan jatkaa matkaa. Katsotaan, inhottaa kun sataa tätä vettä. Niin kuin tuosta näkyy tuulilasista, niin se on ihan veden peitossa ja joka paikka on veden peitossa. Pitääkö tässä lähteä hotelliin ottaa bisse? Pahalta näyttää. Se on nyt siinä. Mä lähden viemään sen tonne kätkölle. Niin saa sitten joku muutikin joskus löytää se. Ja sitten sen jälkeen kuitataan tuohon meidän kännykkääseen. Löydetyksi. Kyllä osaa sää muuttua Madeiralla äkkiä. Tuommoinen kappeli tässä on rannassa. Silläkin on joku tarina, mutta en muista. Tuolla näkyy tommosen usvan peitossa se Fatiman palatsi, jossa me käytiin, niin se on siellä. Sitten täällä on muisteltu näköjään kiviä, täällä on kiviä tolpan nokka. Tässä on mukavan näköinen tämmönen pieni taideteos. Oho, onpahan hauska. Joo, kai niilläkin joku kertomus on. Tukkakin meni ihan sekaisin tuossa tuulessa. On märkä joo. Ja Marita yskii vieressä. Joo, mutta mitä sitä ei tekisi täällä etelän lämmössä? Vai mitäs Marita sanoo? Onhan tää lämmintä, vaikka sataa. Eihän täällä niinkö. Mutta täällä vaihtelee ilmasto kyllä ihan 5 minuutissa. Joo, näin on. Siinä ei kauaa kestä. Aurinko paistoi, kun oltiin tuolla Fatiman palatsilla ja sen jälkeen päästiin just tuohon geokätkökohdalle ja sitten rupesi ripottelee vettä. Ja kartan mukaan sitä ripottelee useampi päivä. No, me jatketaan matkaa. Katsotaan missä ollaan. Ei ole häppöinen keli. Mutta kun mä nyt päätin, että mä tuun tämän vesiputouksen täällä kuvaamaan, niin kyllähän mä nyt sitten tulin kuvaamaan sen. Siellähän se vesi valuu alas Atlantin valtamereen. Ja tässä on mennyt vanha tie joskus tällä kohtaa. Eli se on kulkenut tässä näin ihan meren reunalla tuonne mennyt, mutta se on poikkasta. Jos olisi kaunis ilma, niin sinne pääsisi kävelemään Marita.
Siinä on kaiteet ja ihan hyvästä syystä, koska on tonne joku 100 metriä. Siellä sen Maritan pään vieressä niin putous laskee vettä. Sen verran veti märäksi tuon kelin tuo ulkona, että piti tulla tämmöiseen kahvilan matkamuistomyymälään istuu hetkeksi aikaa. Siellä alkoi tulee vettä ihan reilusti. Kastuuko Marita yhtään? Joo, kastuu. Ei se haittaa, se kuivaa. Se kuivaa, joo. Joo, tää on tämmönen mukavan näköinen matkamuistomyymälä ja on täällä baarikin näköjään. Siinä on aika hauska keittokulho. Tosta myydään mansikkakeittoa ja tuossa vieressä olevasta varmaan saa tarjota sitten kaalikeittoa. Hauskan näköisiä. Joo, kohta mennään katsomaan löytyykö mulle teepaita. Se on sitten nähty myöskin jonkinnäköinen vesiputous. Tai parikin kappaletta niitä. Me lähdetään tuosta tuohon autolle ja katsotaan mihin päin suunnataan. Saattaa olla takas hotellille, mutta kello on sen verran vähän, niin ei ehkä vielä. Tultiin semmoiseen paikkaan kuin mikä tää oli Marita? Seiksal. Joo. Joo. Ja uskokaa täälläkään, me nähtiin täällä matkailuauto. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin tää on toinen matkailuauto. Et ei paikkaa, missä ei karavaanarit liikkuisi. Atlantin valtamerellä pieni saari ja sielläkin on karavaanareita. Kun tultiin sitten vesiputouksia tänään vähän katselemaan, niin tässä olisi yksi. Sieltä se tippuu omalla voimalla. Ja sinne menee. Sieltä vähän vettä valuu. Jaa, et pitää pää painaa. No niin. Taas ollaan tunnelissa. Ollaan nyt menossa takas Funtsaaliin. Ei löydetty tuossa hyvää ruokapaikkaa mistään matkan varrelta. Ja oli vähän sen näköistä, että oli vaan tämmöistä snacksia ja muuta, mitä oli muutamat paikat auki. Niin Marita, kun ei voi niitä syödä, niin me ajattelin, että mennään Funtsaaliin hotellille ja sitten lähdetään vähän se kävelee Lidoon, niin eikä sieltä löydy hyvä ruokapaikka. Ollaan jo hyvää vauhtia laskeutumassa kohti Madeiran etelänpuoleista rantaa. Eli täällähän se aurinko todennäköisesti paistaa taas, vaikka vielä tällä hetkellä sataa kyllä vettä. Tää oli ihan mukava päivä, vaikkei päästykään käymään siellä laavakiviluolissa vai mitä ne olivat. Niin. Kohta ollaan moottoritiellä ja mulla on tuossa karttaankin laitettu jo tämä meidän hotellin osoite, eli pitäisi päästä yhdellä heitolla sitten meidän hotellille. Heti huomaa, kun tultiin tänne niin sanotusti eteläpuolelle. Aurinko paistaa, ei pilvistä eikä sateesta tietoakaan. Joo, ei sitä uskoisi, että saaren toisella puolella satoi koko päivä vähän vettä ja oli semmoista tuulista ja synkkää. Ja nyt täällä ollaan tällaista. Ihmeellinen tää Madeiran saari. On sitä ruuhkaa täälläkin näköjään. No nyt tullaan hotellille. Tässä on meidän hotelli, mutta me joudutaan kyllä kiertää tässä hirveä lenkki. Tää ei olisi yksisuuntainen tämä tie tässä. Me päästä siitä meidän autotalli. Mutta nyt me joudutaan ajaa tänne alas ja tekee täältä aikamoinen kurvi. Että tämmönen mutka. Kovin on ahtaat nämä autotalliakin käytävät, että yleensä ei kerralla päästä kyllä. No moi. Tultiin tuossa Maritan kanssa tässä naapuritalossa olevaa ravintolaa syömään ja heti kun astuttiin sisään, niin he sytyttivät meille kynttilät ja totesivat, että hyvää romanttista iltaa. Ja siinä on sinivalkoinen kynttilä. Kaikki puhuvat jonkin verran suomea näköjään. Kampelaa ja romantikkaa ja päivää ja niin edelleen. Ja yksi puhuu oikein hyvin suomea. No, nyt me odotetaan semmoista hyvää kampelaruokaa. Kaikki tuli syötyä. Kampela oli todella hyvä, aivan loistavaa. Lisukkeita oli vähän liikaa. Peruna ja tuommoinen kevyt salaatti on riittänyt, mutta nyt ollaan tyytyväisiä. Lähdetään huoneelle kohta ja ensin käydään kaupoilla. Kaupassa. Kaupassa ensin? No, okei.
Se on enää kauppareissu jäljellä tältä päivältä. Molemmat olemme niin täynnä. Mites Marita, onko vatsa täynnä? Mitä ruokaa söit? Kampelaa, vitsi, se oli hyvä. Oli että se nahka oli niin rapsakka. No niin, siinä kuulitte. Me syötiin hyvää kampelaa. Ensin meinattiin syödä kanaa, mutta sitten luojan kiitos ei tilattu sitä, koska kun katsottiin, niin se oli niin ylikypsää kuin olla voi. Se on ilta sen verran pitkälle, että näihin kauppakeskuskuviin Ekivainen opettelee tänään. Huomenna olisi tarkoitus käydä tuo Kabokin Raossa ja sitten Nunnien Laaksossa. Meillä on huomenna semmoinen niin sanottu lyhyt ajopäivä omalla autolla, kun me mennään illalla syömään hyvin ja kuuntelemme fadoa. Ja sinne mennään kyllä bussilla, että sieltä ei omalla autolla mennä eikä omalla autolla pääse tulemaan. Tältä illalta sitten ei muuta kuin moi moi!